Tervetuloa Avotakan studioon. Meillä on vieraana sisustusarkkitehti Kaisa Blomstedt. Tervetuloa. Kiitos. Kaisa, sinä teit muutama viikko sitten päättyneille Habitare-messuille Aikajana näyttelyn, joka peilaa suomalaisten sisustamista 50-luvulta tähän päivään. Millainen aikamatka tuo oli sinulle tuo näyttelyn kokoaminen? Se oli hieno kokemus. Se oli kyllä hieno kokemus, koska yllättäen huomasin, että mähän olen itse elänyt sen ajan läpi niin kuin aika tarkkaan ja sen takia ne esineet ja tavarat vuosikymmenten niin kuin kuluessa niin oli tuttuja ja se oli aika paljastava aikamatka siinä mielessä, että tuli mieleen niin paljon ne omat työt, mitä on tullut tehtyä ja niiden niin kuin se semmoinen kerroksellisuus. Että se oli aika hieno kokemus kyllä. Minkälaisia muistoja se toi mieleen? Toiko se haikeutta? Tai? No ei se haikeutta tuonut, mutta on kiva nähdä, että Suomi on niin kuin aina ollut hyvä designmaa. Ja nythän tässä näyttelyssä oli pääasiassa kysymys semmoisista huonekaluista ja designista, jota ihmiset on voinut ostaa koteihinsa kaupasta. Et siinä ei ollut semmoisia niin taidelasia tai taidetekstiilejä tai semmoisia niin paljon, vaan ihan niin kuin käyttöön tarkoitettuja esineitä. Suomalaisilla on kyllä ollut niin kuin jollain tavalla aina sellainen, he on aina olleet ympäröityneet, tai miten sitä sanotaan, hyvällä designilla. Katsotaan tässä samalla kuvaa tuolta messuilta. Kiva. Oliko joku vuosikymmenistä sinulle erityisen rakas? No, en mä tiedä, onko yksi ylitse muiden, mutta mähän aloitin mun Utopia-nimisen sisustustoimiston 70-luvulla. Niin siitä lähtien niin ne vuosikymmenet on hirveän tuttuja ja niitä on tavallaan ne esineistöt ja kaikki on vielä ihan muistissa. Mulla on esimerkiksi yhdessä mun kirjassani on tasan 80 tehty yksi sisustus, jossa on Kukkapuron Saturnustuolit, mitkä tuolla näyttelyssäkin oli. Niin mun täytyy sanoa, että se sisustus oli Avotakassa ollut sisustus, niin se on ihan tätä päivää. Sitten ei tarvitsisi muuttaa mitään. Et se on kiva huomata myös, että jotkut tällaiset hyvin suunnitellut ja hienot esineet, jotka ne niin kuin kestää aikaa. Ja myös se, että kun ei seuraa trendejä, niin silloin myös se sisustus kestää aikaa paremmin. Miten tuo näyttely syntyi? Tuliko siinä jonkinlaista yhteenvetoa että näistä kaikista vuosikymmenistä, että miten suomalaisten sisustustyyli on elänyt? No siellä oli sellainen pitkä karva seinä, jota mä kutsun siksi aikamatkaseinäksi. Ja siinä kyllä kun kulki sitä karvaa seinää pitkin, niin näki mitkä asiat on tullut minäkin vuosikymmenenä. Ja se oli jännä nähdä, varsinkin nuoret. Oli hyvä nähdä, että nuoret yllätty, kun nyt on niin kauhean, ihmiset on kiinnostunut retrosta ja sisustetaan paljon niin kuin, ja tulee uustuotantoon vanhoja huonekaluja. Niin he on hirveän yllättyneitä, kun yksi-kaksi apua, että onko tämä suunniteltu jo 65, joku tuoli. Niin se oli sellainen kyllä ihan niin kuin opetus mielessä myös erittäin jotenkin hyvä ja varmaan antoi paljon monelle ihmiselle. No jos puhutaan tästä päivästä, niin sisustussuunnittelu mielletään usein tyynyjen ja huonekalujen valitsemiseksi, mutta kerrot tuossa Avotakan haastattelussa, että se on vain pintaa. Mitä se sisustussuunnittelijan työ oikeasti on? No kyllä, mun täytyy sanoa, että se mitä me tehdään mun toimistossa ja muuta, niin ehkä me sisustetaan niin kuin tiloja lähtökohtana pääasiallisesti tilojen toimivuus. Ja painotetaan asioita siis sen pohjasuunnittelun kautta. Ja sittenhän me suunnitellaan ne ihan siihen se koko remontti ja kaikki se, mitä siellä menee. Mutta niiden huonekalujen asettelu esimerkiksi tilaan, niin se tavallaan niin kuin symbolisesti tapahtuu jo siinä vaiheessa, kun mietitään sitä toimivuutta. Mutta
hirveän usein ihmisillä on jo vanhoja huonekaluja, joita he tuo tullessaan. Tai sitten mietitään, että mitä korvataan uudella tai mistä luovutaan tai mitä puuttuu. Mutta niitä sohvatyynyjä, mä en ole koskaan oikein ollut sellainen sisustaja, että mä olisin niin pitkälle puuttunut. Sitten, että kyllä ihmiset saa ihan sen loppusilauksen, tekevät sitten ihan itse, niin kuin heille se sopii ja he kokevat sen omakseen. Kerrot tuossa haastattelussa myös, että olet allerginen huonekalulle, joita ei uskalleta käyttää. Mitä se No se on niin kuitenkin hullua, että kun tehdään koteja ja sitten ihmiset ostaa kauniita valkoisia isoja upottavia sohvia, niin ne peitetään sellaisella irtokankaalla sitten normaali elämän ajaksi. Ja sitten vasta kun tulee vieraita niin ne otetaan ne suojakankaat pois, että se sohva näkyy. Niin mun mielestä siinä on vaan jotain hullua, että sohva nostetaan niin kuin sinne itseä varten ja siksi, että sen kanssa eletään ja nautitaan siitä, kun se on kaunista tai jotain. Että okei, jos se on valkoinen sohva ja arka, niin sitten pitää hyväksyä se, että ottaa sen riskin sitten, että siihen kanssa se voi likantua. Eli voiko sanoa, että yksi ohjenuoristasi on, että koti on elämistä varten? No se on nimenomaan sitä, että ei sisustaminen ole se, ei koteja niin kuin sisusteta katsottavaksi, niitä sisustetaan elettäväksi. Kerrot tuossa haastattelussa myös, että et niinkään seuraa sisustustrendejä, vaan elämäntapojen muutosta. Mitä se tarkoittaa? Mihin sisustussuunnittelija tarvitsee seurata elämäntapojen muutosta? No kyllä elämäntavat kertoo sen, että miten ihmiset, niin kuin esimerkiksi esineet ja mitä tarpeita heillä on. Jotkut harrastaa urheilua tai golfia tai muuta ja kodinhoitohuoneiden merkitys on niin kuin tärkeä ja säilytystila merkitys on tärkeää. Tai jotkut lukee paljon siitä huolimatta, että kirjahyllyt hävii kokonaan kohta pois. Et kaikki, mitä niin kuin ihmisten omaan elämään ja heidän elämäntapoihinsa liittyy, niin siitä se sisustus muodostuu. Ja nythän on niin kuin hyvin yleistynyt tämä avokeittiö esimerkiksi ja tämä ruoanlaiton myötä, että ihmiset tekee paljon ruokaa yhdessä ja kotona ja sitten on se ruokapöytä, joka on iso ja lähellä sitä keittiöä, niin sellainen olohuone hävii niin kuin pois. Kun tulee vieraita, niin istutaan koko ilta sen ruokapöydän ympärillä yleensä. Et sillä lailla niin kuin elämäntavat ja tyylit on muuttunut ja muuttuvat. Ja siinä pitää olla, niin kuin sitä pitää tarkkailla. Onko sinulla mielessä, mitä asioita tarkkailet juuri nyt? Mitkä ovat ne suurimmat asiat, mitkä vaikuttavat meidän elämiseemme ja kotiimme 10 vuoden päästä? Hirveän vaikea nähdä nyt, mutta kyllä mä sen huomaan, että hirveän mielenkiintoista on nähdä, miten tämä tekniikka muuttuu ja tuo tullessaan. Kaikki langattomat asiat ja kaikki tällaiset, niin se on mielenkiintoista olla siinä muutoksessa mukana ja ymmärtää siitä vähän enemmän. Ihan jo valojen säätelyä ja keskittymistä ja ohjausta ja kaikkea tätä. Puhumattakaan TV:stä tai musiikista ja kaikesta tästä. No yksityiskotien lisäksi olet suunnitellut lukuisia julkisia tiloja, niin voitko nostaa jonkun, mikä on ollut erityisen rakas projekti? No kyllä aikoinaan 80-luvun lopulla mä tein Boulevardia ravintola, joka oli sellainen funkkisravintola. Ja se oli kyllä sellainen niin kuin mun sydämen työ. Ja se kestikin aika kauan, 15 vuotta tai jotain, se sisustus, joka on aikamoinen saavutus ravintolasisustuksen iäksi. Mutta sitten niin kuin aina, niin tulee toinen omistaja, uusi konsepti, niin sen konseptin myötähän sisustus aina muuttuu. Että ei sitä voi sen enempää surraa eikä huokailla, koska näin se kuuluu olla. No olet tehnyt urallasi paljon, mutta onko sinulla jokin haave, minkä haluaisit toteuttaa? Mikä olisi sellainen unelmatyö? Kaikki työt on aika ihania, jos ne on ihania. Mutta hotellit on kivoja. Niitä on kiva tehdä, koska siinä tehdään niin kuin myös ihmisille suoraan ja että heillä olisi hyvä olla ja se olisi toimiva ja hyvä tila. Ne on kivoja. Että joku semmoinen pieni
erikoisempi boutique-hotelli voisi olla aika ihana tehdä. Kiitos Kaisa vierailusta ja lisää Kaisan sisustusfilosofiasta voi lukea lokakuun Avotokasta.